Kiitos kirjastasi, rakas äiti. Minulla on ikävä teitä. Minä olen terve. Minulla on hyvä olla. Minulla on pitkä matka, mutta minulla on auto kouluun. Minä olen toisella luokalla koulussa. Täältä on 60 miltiä Tukholmaan. Minusta ei ole otettu valokuvaa. Saanko kohta tulla takaisin Suomeen? Täällä on monta, kun on lähtenyt takaisin Suomeen. Muistan vieläkin sen hyvin ja kuulen sen korvissani, kuinka pommikoneiden monet moottorit eivät olleet synkronissa ja ne jyrräs sillä aaltoilemalla ja tuntuvat olevan kovassa lastissa ja menossa Helsinkiä pommittamaan. Ja pelkäsin yksin, kun olin valveilla ja herätin siskoani, että on nyt sinäkin minun kanssa edes hereillä. Kun äiti oli päivät töissä ja isä oli kuollut, niin ei ollut kukaan minun perään olisi katsonut. Ja muun muassa pihamaalla istun, kun lentokoneet lentivät pää yli. Ja aina semmoinen tavaton pelko oli kyllä. Että vaikka olin niin pieni, niin kyllä mä sen muistan ja tajusin, että siinä oli niin kuin jostakin hyvin pahasta kysymys. Sellainen hämärä mielikuva minulla on, että kiirehdittiin pommisuojiin ja että pommisuojissa ihmiset itki. Ja sitten se, että äiti selitti, että enää ei tarvitse mennä pommisuojaan, nyt pääsee Ruotsiin sotapakoon. Sotamuistoja, siis ennen sotaa muistan, että leikimme järven rannalla. Siellä oli hiekkaranta ja puimme. Ja sitten poislähdön muistan, se oli talviaikaa. Ja järven yli tuli sotajoukko ja marssi. Sen muistan aivan elävästi. Ja joudumme kiireesti lähtemään sitten hevosella ja reellä pois. Mutta painajaisia näen kyllä juuri tästä, että sotajoukko tulee ja täytyisi lähteä jonnekin pois. Melchior, Kirsten Flagstad, Karin Brantell och Tibbet har sjungit på en propagandaafton för Finland i New York, vid vilken finske ministern Prokopé var närvarande och en stor representativ amerikansk publik. På initiativ av Sven-Olof Sandberg har en stor skidinsamling för Finland startats och resultatet blev över förväntan. Mängder av skidor staplas här på norra stationen för vidare befordran till Finland. Behjärtade kvinnor landet runt sitter just nu och sy kläder åt de finska barnen. Jag har tittat in hos Stockholms beredskapskvinnor som sy på initiativ av Svenska Dagbladet och Singers symaskinsfabrik. Nationalinsamlingen för Finland har haft stor framgång och miljonerna har rullat in. Vi får hoppas att den ska vinna än större gehör och verkligen kunna ge ett ekonomiskt handtag. I nationalinsamlingens högkvarter vid Drottninggatan arbetas det för högtryck och stora summor strömmar in i ett. Men inte bara pengar kommer, även guld och silversaker överlämnas i stora mängder. Posten vid Kungliga läktaren får till och med se stadions vaktmästare villigt och glatt betala entré. Idag slipper ingen in i stadion utan att betala minst en 5 för nöjet. Och publiken strömmar till med blåfrusna näsor och ludna överdrag. De enda som svettas är finska laget som är vant vid värre köldgrader och trivs med dem. Historiens första evakuering i större skala av barn per flyg har ägt rum mellan Finland och Sverige. Vid ankomsten mottogs ungarna på bästa sätt och skickades vidare i bussar till en skola där de fick mat. Kun lähdimme Ruotsiin, mitä lapsia vietiin Ruotsiin, niin joskus juna pysähtyi ja ikkunat peitettiin ja yöaikaan lähinnä junat liikkuvat päivällä. Monta kertaa seistiin hiljaa. Ikkunat oli peitetty.
ilmeisesti olen aika tämmöinen rohkea lapsi, että mitään tämmöisiä kauhukuvauksia tai kauhuelämyksiä en muista kokeneeni, mutta tämmöistä niin kuin kroonista pientä epävarmuutta ja pelkoa jatkuvasti. Millä mielellä menit Ruotsiin sitten? Hyvin iloisena olen aina pitänyt seikkailusta ja en tiedä johtuuko siitä, että äitini hyvin valmisteli tämän matkan vai mistä lie, mutta lähdin matkaan suuren seikkailun merkeissä. Äidille tuli kirje sitten, että jos lähettäisitte vanhimman lapsenne Ruotsiin, että katsovat, että se auttaa niin kuin taloudellisesti ja muutenkin, että on yksi lapsi poissa. Ja jos ei niin kuin suostuisi lähettämään, niin silloin katsottaisiin, että tämä perhe ei ole minkään avun tarpeessa, että voidaan jättää sitten omaan rauhaan. Sain pienen matkalaukun, missä oli kaikkea tavaraa, mitä äiti oli ommellut ja käsitöitä ja leikkikaluja ja kiiltokuviakin peräti oli siinä mukana. Että se oli, siis äitiä yritti tehdä siis lähdön miellyttäväksi niissä oloissa, mitä nyt voi olla. Krigsminnen kan jag ju naturligtvis inte ha därför att jag har ju inte upplevt kriget. Däremot har jag upplevt flykten från kriget. Dels blev vi ju som boskap inmotade i stora lastbilar som var övertäckta och där stängde man dörrarna och det blev kolsvart och just det här instängd och mörker, det skrämde mig länge. Och förtvivlade människor och gråtande barn. Jag hade ganska klart för mig att vi skulle till Sverige ifrån kriget och att det skulle bli väldigt bra när vi kom fram. Så att vi såg väl resan som ett spännande äventyr väl. Åtminstone under förberedelsetiden. Sen blev det ju annat när vi påbörjade resan. Då blev verkligheten lite annorlunda. Vi var ju barn i rätt så olika åldrar. De allra minsta barnen, de upp till sig 3-4 år, de togs hand om av speciella vårdare. Och de fick vara i speciella småbarnsvagnar medan lite större barn fick klara oss mer på egen hand med färre vårdare. Och då tillhörde jag de mindre barnen och blev väl utsatt utav de större barnens trakasserier samtidigt. Så att man var väl rädd för de större barnen under resan. Muistan hyvin, kuinka juna vähitellen tyhjeni näistä meikäläisistä ja olimme niitä viimeisiä sitten. Ja sitten eräällä asemalla meidät tiputettiin alas. Siellä oli minun kasvatusäiti vastassa minua pyörän kanssa. Ja myös siskoni kasvatusäiti, jos oikein muistan. Ja hänellä oli verkkokassissa puuauto. Ja se kyllä lohdutti tavattomasti. Ja niin siitä lähdettiin sitten taapertaa kotia kohti.
joka oli siellä asemalta noin kilometrin päässä. Finska barn kommer i en aldrig sinande ström över till oss och undan hungern i deras pinade fosterland. Hotell Anglais tar emot tusentals småttingar som här ska läkarundersökas och vila ut efter resan för att sedan vidarebefordras ut i vårt land. 10 000 svenska hem har öppnat sina portar för broderfolkets barn. Det är en hjälpaktion i stor skala. Hem finns det tillräckligt. Nu är det bara frågan om att få respengar till alla som måste hit över. Tur och retur det kostar 100 kronor och då är läkarvård, försäkring och så vidare inberäknad. För att hjälpaktionen ska kunna genomföras på ett för Finland effektivt sätt så gäller det alltså att få respengar till alla små. Det är just det stora problemet just nu. Itse muistan kotiutuneen erittäin hyvin ja viihdyin tavattomasti, mutta kastusvanhempani ja heidän sukulaisensa kertovat, että oli minulle erittäin vaikeaa alussa. Istuin kuulemma pöydän alla joitakin viikkoja puhumatta mitään. Ja sitten lähdin karkuun usein, saivat perässäni juosta ja eivät ymmärtä, mihin olin menossa, mutta luultavasti takaisin Suomeen sitten. No Ruotsissa jouduimme, meitä oli parikymmentä suomalaislasta kartanon tapaisen maalaiskylään, Vedevågsbruk, oikea nimi. Siellä oli herraskartano ja tämä laitettiin sotalapsille lastenkodiksi. Där inkvarterades vi 30 barn. Med alla tänkliga hjälpmedel som fanns då. Människor som pratar finska. Och de som lagar mat och de som lekte med oss och allt det här. Och det tror jag var en väldig trygghet. Att vara så många och prata samma språk. Och många av oss hade ju syskon med sig. För jag hade en av mina syskon med och hon var 2 år äldre än jag. Och det var en verkligt fin tid, det här barnhemmet som det kallades för. Med fin natur och fin miljö och vi fick successivt komma in med svenska språket och svenska människor. Så det var inte skrämmande och inte svårt på något vis. Du blev bekant med Kaija Päivinen i vilket skede? Vi hade sällskap på det här tåget mot Sverige och hon låg i britsen ovanför mig på tåget och plötsligt så började det regna som jag trodde, men det var faktiskt lilla Kaija som kissade på mig. Det var vårt första möte och sen blev vi allra världens bästa vänner och lekkamrater och skolkamrater. Sieltä lähti suurin osa sitten Suomen takaisin se vuoden kuluttua. Ja sitten oli meitä, joiden vanhemmille tai sukulaisille ei ollut mahdollisuutta ottaa vastaan heti. Että äiti oli silloin sairaalassa. Että minä sain jäädä sinne ja meitä oli niin muutama lapsi enää. Oliko 4 ja 5 lasta, jotka silloin jäi, että tätä kotia ei kannattanut pitää. Ja sitten tuli halukkaita perheitä, jotka sitten kävi katsomassa meitä ja valitsemassa itselleen sopivimman omaan perheeseen. Ja sillä tavalla joudun nuoren pariskunnan ainoaksi lapseksi sitten, tai ensimmäiseksi lapseksi. Viihdytkö siellä? No alku oli vaikea, että en olisi uskaltanut syödäkään samassa pöydässä, kun nämä aikuiset söi, että mä halusin erikseen. Ja tietysti kielivaikeuksia oli vielä silloin. De barn som var skolmogna, de var faktiskt alldeles tvungna. Det sa finska staten att de måste hem och de ska gå i skola i Finland. Men då vi som var så små, jag var 4 år då, vi fick den förmånen att om det fanns några människor där i Vedevåg som ville ta ett finskt barn till sig och fostra det och ge det ett hem,
så fick de göra det och jag fick ju världens underbaraste föräldrar. Olette melko harvinainen aviopari tänä päivänä. Kumpikin Viipurissa syntynyt ja kumpikin entisiä sotalapsia. Oletteko verranneet keskenänne kokemuksianne? Kyllä, sitä on tullut verratautua aina silloin tällöin ja aika hyvinkin todettu, että ei siinä mitään kielteistä ole, päinvastoin. Kaikki vertailut, mitä ollaan tehty, on erittäin myönteisiä. Oikeastaan ei mitään kielteistä löydykään. Kumma kyllä. Olitte lähtiessänne jo 7-vuotias, ettekö ikävönyt koskaan kotiin ja perhettä? En oikeastaan sen kummemmin kokenut ikävää. Se oli jollain lailla kuitenkin luonnollisen tuntuista lähtöä, ettei siinä mitään väkivaltaista lähtöä tuntunutkaan koskaan. Maatila, jossa olin, oli sen verran suuri, että siinä lähin naapurikin oli jo suurin piirtein kilometrin päässä, mutta siellä oli tietysti montakin samanikäistä lasta. Ja en tiedä, miten me siinä tultiin toimeen kielen puolesta, mutta kyllä me leikittiin niin kuin pikkulapset yleensäkin. Ei ole mitään ihmeellistä, etteikö tultu toimeen. Ikävöittekö kotiin? En ikävöinyt, koska olen sen luontoinen, että kun on tyyny pään alla ja ruokaa ollut saanut vatsaan, että tästä olen ollut tyytyväinen, että ikävää en ole koskaan tuntenut sillä lailla, että olisi ajatellut, että voi siellä nyt on se kotimaa. Että mä olin tyytyväinen, tunsin kodikseni sillä hetkenä tämän. Kiinnyittekö näihin ihmisiin? Kyllä, siellä ihan perheenjäsenenä pidettiin, että ja tuntuu, että kotona on, että ei siinä mitään ollut, että olisi eriarvoinen ollut, että joku pakolaislapsi tai muu, että aivan kotona olisi ollut, että ei siinä mitään ollut. När jag hade gått första klass i skola i Vedevåg och sen började en liten tid på andra klass. Då kom det plötsligt ett brev. Och det var min mamma som hade bestämt att nu ska Pirkko hem. Och jag såg inget konstigt i det, därför att mina svenska föräldrar hade varit så förutseende. Så att de har hela tiden sagt att du får aldrig glömma det, Pirkko, att du har en mamma i Finland. Och du har syskon och troligtvis har du släktingar. Så att när din mamma vill att du ska komma tillbaka, då måste du ju åka. Och jag såg inget tragiskt i det här att åka hem till min finska mamma, inte alls. Och det är min största tragedi i livet. Det är det värsta som har hänt mig faktiskt. Att komma till detta som jag trodde var som Sverige. Hur var det? Ja, första natten som jag var i mitt finska hem så trodde jag att det var så hemskt långt dit vi skulle så vi var tvungna att övernatta i något uthus. Men på morgonen när jag vaknade, för jag vaknade av att det kliade och jag var hysterisk och det kliade på hela mig. Så upptäckte jag för det första att det här uthuset, det var mitt nya hem. Och för det andra så var jag översållad av löss. Det kröp överallt. Och det är klart att jag var ju inte van vid annat än renlighet. Så jag tror de här finska lösserna, de älskar mig. För på en vecka så var jag som en enda sårkaka. Hela huvudet var bara sår. Och så upptäckte jag förstås att det fanns ingen mat. Rovor och potatis. Och saltad fisk och saltad svamp. Och det var
en livrätt där som heter pottomaito. Den fick man varje morgon. Och det var i princip vad man fick överhuvudtaget den dagen. När jag var i tonåren så kände jag mig kanske väldigt bitter mot min finska mamma. För jag tyckte hon gjorde mig så illa att jag skulle behöva komma tillbaks dit. Och på samma gång som hon fick tillbaks mig så brydde hon sig egentligen inte om mig. Men när man blir äldre så förstår man kanske bättre att hon orkade inte. Hon hade genomgått för mycket själv. Vad har du för minnen från din Sverigetid? Nästan bara positivt. Jag kom ju till en äldre lantbrukarfamilj som hade det gott ställt och deras egna barn var vuxna. Så att jag växte upp som enda barnet och gott om utrymme och lantgårdar och så. Glömde du Finland? Ja, det gjorde jag ganska snabbt. Och språk, ja, det suddades ut på något sätt. Men det blev ju plötsligt aktuellt några år senare ju. Men jag visste ju hela tiden att jag var från Finland och så. Ja, det var ju hemskt. Alltså de här olika miljöerna. När man då bodde på en stor lantgård med 8 rum och kök och allt möjligt. Och så kom man då hem där man inte förstod någonting. Och kallt, känslofattigt och fattigt även på andra sätt. Vi bodde 8 stycken i ett rum och kök. Och inte alls. Jag fattar inte hur man klarade av det, men det gjorde man ju. Och sen levde man ju i alla fall hela tiden på det här hoppet att mamma hade sagt att skrivit till mina fosterföräldrar att jag kunde vara där på vintern och gå i skolan. Och på sommarlovet skulle jag då få komma till Sverige och det var ganska långt. Men se, hon lurade mig ännu en gång. Det fick jag inte. Så småningom när jag har varit där i 3 år så säger hon att jag kunde hälsa på. Men då såg jag ju chansen att bli till hälften rymma. Och de skickade mycket riktigt då biljett ifrån Sverige, mina fosterföräldrar, men ingen returbiljett. Och det var bara jag och en lärarinna som visste detta. Och jag packade ner kläder så att det skulle se ut som att jag skulle bara vara i Sverige lite grann. Och jag vinkade av min mamma och tänkte, det ska dröja innan jag ser dig igen. Det ska du tro. Och det gjorde det. Det dröjde 12 år. De hade inte sett mig sedan jag var 1 år. Och då kom jag 1965 och det var släktingar till min pappa. Och de är härliga, underbara, varma människor som jag gärna besöker. Men det var inte lätt, för jag hade så mycket mot det här med Finland och man var rädd för allting som hade med Finland att göra. Men det gick och det har blivit bättre och bättre tack vare mina pappas släktingar. Annars så hade jag kanske aldrig besökt Finland. Aldrig. Jag tycker inte det har varit något positivt med det. Ingenting har Finland gett mig utan bara nervösa besvär. Ja, jag blev ju ständigt påmind om att jag var i Sverige på ett tillfälligt besök. Det förklarar mina fosterföräldrar för mig hela tiden. Och de talar även om hur det gick i Finland, krigshändelserna och så. Så det hade jag ganska klart för mig. Men
jag lyssnade inte på att jag skulle skickas tillbaka. Jag förträngde det. Och först efter själva fredsdagen, när alla flaggor var hissade i Åstorp, då blev jag allt oftare påminn om att jag måste åka tillbaka till Finland. Och jag minns den sista dagen i Sverige. Mina klasskamrater gick då i andra klass. De hade samlat ihop till en kamratring i silver med en 2 på som jag fick. Och min lärarinna, hon höll ett litet tal. Och sen på eftermiddagen så fick jag bjuda hem mina klasskamrater. Och det var som ett födelsekalas. Jag fick fler presenter. Men jag var olycklig då. Och ville väl helst rymma om jag hade kunnat. Hur var det att komma till Finland? Det var annorlunda. Dels så hade man ju glömt sina föräldrar. I stort i alla fall. Man minns inte deras utseende i alla fall. Och språket hade jag glömt. Och allting var ju så annorlunda. Det var givetvis mycket svåra förhållanden i Finland jämfört med Sverige där vi hade allting egentligen. Så det var stora kontraster. Hur var det känslomässigt? Ja, det var ju väldigt svårt att resa. Resan var hemskt svår. Jag minns att det var barn som hade hoppat i sjön ifrån Finlandsbåten. Det var en liten flicka som, det var inte under vår resa men jag förstod att det hade hänt, som hade ställt sina skor och sin lilla handväska vid relingen och hon var försvunnen. Och det var nog många barn som var så ledsna så att de tänkte på det också faktiskt. Tyckte du att det är fel att kräva tillbaks barnen? Ja, i många fall var det nog det. Men de biologiska föräldrarna, det var ju svårt för dem också. Så att där finns väl ingenting som är rätt eller fel egentligen, för det är alltid någon som får lida. Och det är ju krig och människor kan väl inte påverka det så mycket. Sen beror det väl på en själv hur man kan, nu åtminstone efteråt, se på det och kanske ta ut det positiva och försöka glömma det andra. Vi barn, vi hade ju inget val egentligen, utan vi blev skickade, antingen vi ville eller inte. Ei sitä lapsen lähöhetkellä tajua sitä, että missä asti se ruotsi on ja mitä se ruotsin kieli on. Ja eikä osaa ajatella lähtiessä sitä, että mä en osaakaan sitä kieltä, mitä ne siellä puhuu. Eikä ole edes aavistusta, että siellä puhutaankin eri kieltä. Eikä ne osaa sanaa suomea. Millä tavalla sinua valmennettiin tuota varten? Ei millään lailla. Oliko sinulla turvaton olo Ruotsissa jotenkin? Kyllä. Nimenomaan se, että mulla ei ollut mitään omia tavaroita mukana siellä. Jos mulla olisi ollut jotakin, tai jos sisaruksista toinen olisi ollut, niin se olisi ollut ihan toisenlainen se lähtö ja oleminen siellä. Koska kartano oli suuri ja siellä ei ollut vierasta työvoimaa. Siellä oli vain mamma ja pappa ja heillä 12-vuotias poika ja mä olin sitten semmoinen niin kuin pikkupiika. Viihdytkö siellä kuitenkin tai ei? No kyllä, mutta ehkä se liika työ teki ensimmäisenä vuonna, kun mä en ollut silloin ensimmäisenä vuonna koulussa, niin varmaan tuntui liian raskaalle se aamusta iltaan se työnteko. Oliko sinusta oikein, että sinut lähetettiin sinne? No en minä koskaan kapinoinut. Lapsikin tajuaa sen, että sillä oli hätä suuri ja oli paras lähteä sinne. Lähettäisitkö oman lapsesi
vastaavassa tilanteessa? En varmasti. Ei niin vaikeaa tilannetta varmaan tulisi, että lähettäisin. Puhumattakaan, että jomman kumman, koska meillä on 2 lasta. Että niitä ei voi missään nimessä lapsia erottaa perheestä erilleen. Eikä varsinkaan toista lähettää yksin. Että koska milloinkaan ei mikään raha eikä aineellinen hyvä voi korvata sitä rakkautta, minkä saa kotona, olipa se vaikka kuinka köyhä. Puhumattakaan sitten erossa sisaruksista. Kyllä mä tämän asian olen käynyt läpi monasti, että jos minä olisin itse äitinä siinä tilanteessa ja äitillä oli paljon lapsia ja sitten, että kun mies oli kuollut ja heillä oli tavaton puute silloin, niin, ja minä sairastun niin vakavasti. Ja tosiaan, kun se oli kerran ravinnosta johtuvata, ja kun mä menin Ruotsiin, mä olin 2 viikossa ihan täysin terve. Kyllä minä olen sitä mieltä, että minä olisin myöskin lähettänyt. Mutta toisessa taas, jos olisi ihan pieni lapsi, niin sitä minä en olisi niin raskenut varmaankaan lähettää. Mutta mä kuitenkin tajusin, siis kaikki mitä minulle puhuttiin, niin mä ymmärsin, että nämä on vain siellä väliaikaisesti ja minä palaan takaisin sitten. Ja aina lehdestä pyysin lukemaan ne suomalaiset uutiset, mitä sinne kuuluu ja onko sodasta loppumistietoa ja tämmöinen. Että... Minun isäni oli hirveän vastaan. Hän oli niin vastaan, hän sanoi, että Suomi tarvitsee omat lapsensa, ei sinne lähetetä. Ajattelin sitä, että kun mulla ei ollut työtä ja mun piti sitä työpaikkaa alkaa hakemaan ja kaikkia, niin siinä oli tarpeeksi järjestämistä. Ei ollut asuntoa eikä mitään, kun ne pommitti siellä Helsingissä se, missä me asuttiin. Katsotteko nyt, että se oli oikein, että teidät lähetettiin? Kyllä mä näkisin sen parempana vaihtoehtona mieluummin kuin huonona vaihtoehtona. Et jos 2 pitää valita, niin näin minäkin valitsisin. Kyllä mä olisin voinut pitää ne kotonakin, mutta ei olisi varmasti elämä näin kuin se on tänä päivänä. Sillä he oppivat ensin kielen siellä ja sitten minä sain sillä aikaa vähän järjestää niin kuin elämääni, että voin ottaa ne 2 vuoden perästä otin sitten takaisin. Siinä oli vähän yli 2 vuotta, mutta että kuitenkin ne. Ja hyvin mielellään ne on kotona ollutkin, että aina kesällä kun koulu loppui, niin ne lähti ja pakkas laukkunsa ja lähti sinne, mutta kyllä ne syksyllä tuli takaisin. Ei kumpakaan ole halunnut jäädä niin kuin Ruotsiin. Se oli kiva mennä sinne päin aina keväisin heti kun koulu oli päättynyt ja sitä todella odotettiin. Mutta se paluu oli kyllä hyvin ankeeta. Sen kyllä aina muistan, että olisi halunnut jäädä sinne. Tämähän johtui ihan yksinkertaisesti siitä syystä, että siellä oli niin kuin paremmat olot kaikin tavoin. Haluan korostaa sitä, että oli erittäin hyvät välit äidin kanssa, että ei siitä ollut kysymys, etteikö koti oltaisi haluttu äidin takia palata, vaan sen takia, että Ruotsissa oli paljon paremmat olot. Oletteko koskaan harkinneet niin kuin jäädä sinne? Tulitte aina kuitenkin takaisin? Joo, kyllä silloin koulun jälkeen oli harkinnassa, mutta siinä jotenkin niin kuin kypsy ajatus sitten, että ei hitto, että kyllä se on Suomi minun paikkani. Minun kasvatusisä elää. Kasvatusäiti kuoli 3 vuotta sitten ja olen jatkuvasti kasvatusisäni yhteydessä puhelimitse ja kerran 2 vuodessa käyn siellä. He ovat käyneet yhdessä täällä silloin, kun kasvatusäitini eli he kävivät kesäisin täällä. Eli maksetaan, niin kuin sanotaan, niitä velkoja takaisin, että kun siellä käytiin kesäisin, nyt meillä oli mahdollisuus ottaa heidät tänne kauniiseen Suomeen. Miltä tämä toinen paluu, tämä lopullinen paluu Suomeen tuntui? Se oli yhtä karmea kuin se edellinenkin ja ehkä vielä karmeampi, koska minä olin isompi ja tajusin sen lopullisuuden, että piti tulla tänne kouluun. Miten suhtauduit vanhempiisi? En minä pitänyt heitä siihen aikaan vanhempina.
he olivat mulle vieraita. En minä osannut heidän kanssa jutella. Minä olin ruotsinkielinen, en osannut suomen sanaa. Toisenlaista oloista tullut, niin se oli Apselle shokki. Veljeni oli Göteborgissa ja minä Kungälvissä. Eri perheissä, mutta me tavattiin kyllä siellä ja meitä vanhemmat, siis Ruotsin vanhemmat käyttivät toisten luona. Ja niin kuin nyttenkin vielä vanhempanakin, niin, niin kuin enemmän niin kuin on tämän vanhemman veljen kanssa läheisemmät välit kuin muiden lasten. Se johtuu nähtävästi tästä turvautumista toisiumu siihen aikaan. Kerro vähän kasvatusvanhemmista. Miten sinä luulet heidän kokeneen sinun lähtösi sieltä? Ensimmäisen kerran siinä itkettiin kaikki, pappakin ja papalla ja mammalla oli hirveä hetki siitä, koska mammalla ei ollut lapsia ja hän vieläkin niin pitää lapsenaan. Oletko koskaan syyttänyt vanhempiasi siitä, että he luopuivat sinusta? Kyllä minä silloin nuorena, just kun tulin, niin se oli katkeraa. En minä heitä pitänyt vanhempana. En minä tuntenut heitä. Silloin minä kyllä syytin. Mulla oli siis Ruotsin vanhemmat oli vanhempia ja minä olin siis loitunut heistä kokonaan. En tiennyt, tuntenut sitä sillä tavalla. Entä nyt? Kyllä nyt. Aika on tehnyt tehtävänsä ja kyllä hyö on nyt ihan vanhempia siinä, missä Ruotsinkin mamma ihan samalla tavalla. Ja käyn heidän luona joka pyhä ja ihan, kyllä hyö on minun vanhempia nyt. En voi siitä mitään, vaikka se joskus silloin oli nuorempana katkeraa. Trivdes du i ditt fosterhem? Det gjorde jag nog. Jag fick allt jag pekade på och blev gott uppfostrad. Och ja, det var bra. Jag åkte ju många gånger fram och tillbaks för jag visste inte om jag skulle bo i Sverige eller Finland. För var jag i Finland då längtade jag till Sverige och var jag i Sverige så längtade jag till Finland. Och det upptäckte man ju som liten rätt så snart att det var mycket fattigare i Finland. Man fick inte allt vad man ville ha. Och ja, då längtar man ju rätt så snart tillbaks hit igen då. Vad hade du för relationer till din mor som du hade lämnat? Underbara. Det kändes aldrig att jag hade lämnat mitt hem, utan jag kom in i familjegemenskapen med en gång när jag kom tillbaka till Finland. Och jag har alltid varit bästis med min mamma. Och likadant med pappa. Det här pendlandet då som du talar om, kände du dig kluven på något sätt? Ja, det gjorde jag. Totalt rotlös. Och mina rötter här i Sverige, det fick jag först vid 25 års ålder när jag träffade min man. Och jag gjorde ju tappra ansatser och bo också i Finland vid vuxen ålder. Bland annat skaffade jag mig min utbildning där. Och då bodde jag 2 år. Ja, kanske 3. Och sen var det Sverige som lockade igen. Jag har ju naturligtvis funderat på det här med krigsbarn och skicka barn till ett annat land. Och jag tror aldrig att jag skulle skicka mitt barn till ett främmande land om jag skulle råka i samma situation.
Det är inte att jag anklagar min mamma och min familj för att jag åkte hit. Utan det är jag inte arg över eller ledsen över eller någonting. Men min erfarenhet säger att barn ska vara hemma hos sina föräldrar. Och jag är säker på att jag hade väl kanske varit död vid det här laget om jag inte hade fått komma hit till Sverige. Men ändå så det har ju gått bra för mig, men ändå så borta bra men hemma bäst. Ainakin mä oon itselleni selittänyt sen, että minusta tuli kuvataiteilija osittain sillä, että olen nuoruudessani kokenut, että mulla ei ole kielellisiä ilmaisuvälineitä. Koen, että mä en osaa puhua, en osaa ilmaista tunteitani sillä kielellä, mitä ympäristö käytti. Tai jossain vaiheessa menetin tämän mahdollisuuden. Ja sen takia aloin sitten käyttämään toista ilmaisukanavaa. Minua hämmenti semmoinen, että jos minulta ainetta esimerkiksi suomeksi kirjoitettiin suomeksi ja opettaja kysyy kesken ainetunnin, että Aino, mikä se oli ruotsiksi kirkko? Ja minä sanoin kyrkka ja kirjoitinkin tämän jälkeen niin ruotsiksi koko aineen tämän lopun. Enkä huomannut tässä tätä eroa ollenkaan. Ennen kuin opettaja palauttaa aine Viroon ja sanoo, että mikä tämä tilanne on, että miksi sinä olet tällä tavalla. Ja minä en mennyt tajuta tätä, että miten minä olen tällä tavalla voinut, mutta sitten muistin tämän. Että se niin 1-2 pyörähti toinen kela sitten, että ja mä voin ajatella ruotsiksi asioita. Esimerkiksi mä kuuntelen televisiosta niin hyvin mielelläni ruotsalaisia ohjelmia. Niin tämän jälkeen minä vaikka yöllä herään unesta, niin minä ajattelen ruotsiksi asioita. Ja hyvin usein kun käyn kävelemässä, niin sielläkin huomaan, että ja minusta on hyvin miellyttävä ajatella. On paljon asioita, joita minä pystyn niin kuin ilmaisemaan ruotsiksi ajatuksissaan paremmin kuin esimerkiksi suomeksi. Mutta taas on päinvastoinkin. Mutta joka tapauksessa kumpasessakin minulla on puutteita. Minä olen aina ollut kiinnostunut Suomesta. Ja tietenkin silloin teini-ikäisenä ehkä minulla ei ollut sama kiinnostus kuin nyt. Että niissä vuosina niin kieli tahtoi kadota. Ja vasta 1979, kun minua pyydettiin tulla mukaan Västeråsin katajaisten suomalaisen mieskuoroon, niin päätin mennä mukaan, että siinä mielessä, että ellen opi laulamaan, niin yritän ainakin oppia puhumaan. Ja ensimmäiset kerrat, kun kävin harjoituksissa, niin en kunnolla osannut puhua poikien kanssa, että tämä kieli, mitä minulla nyt on, niin sen minä olen saanut takaisin siellä Suomi-talolla täällä Västeråsissa ja olen hyvin iloinen siitä. Ja se on myös avannut ovet Suomessa, kun olen käynyt matkoilla työn puolesta ja myös lomamatkoilla. Ja ne ihmiset, jotka tapasin jo ennen kuin olin niin kuin aktiivisesti pyrkinyt oppimaan kieleni uudestaan, niin ovat huomanneet, että Samuli puhuu paremmin joka kerta. Että se on kyllä lämmittänyt minun sydäntä paljon. Olitteko täysin ruotsinkielinen, kun tulitte takaisin? Olin, joo. Olin unohtanut suomen. Entäs suomen kielen oppiminen? Äiti kertoi, että siinä meni noin 2 viikkoa, kun mä tulin toimeen taas äidinkielelläni. Miten suhtaudutte tänään ruotsin kieleen? Minulle se on myönteinen asia. Olen sitä vuosien varrella aika paljonkin miettinyt. Lähinnä tehtävien yhteydessä ihmissuhteiden. Se on merkinnyt sitä, että Pohjoismaat ovat
tavallaan kotimaan jatke ja erityisesti Ruotsi. Ja sit se on merkinnyt sitä, että on aina ollut mahdollisuus olla yhteistyössä ja vuorovaikutuksessa suomenruotsalaisten kanssa. Ja sitten kun äidinkieli on kuitenkin suomi, niin ja sattuu niin, että äitini on Keski-Suomesta, niin kohtuullinen suomen kielen taitokin on tavallaan ollut kotoa lähtien, niin ei se oikeastaan paremmin voi olla. Tapani Rantanen, du heter Stefan Ravelin idag. Hur kommer det sig? Jag kom ju till Finland som 20-åring, så gjorde jag militärtjänstgöringen. Och därefter så läste jag på Aftonläroverket och då bestämde jag mig ganska tidigt stadium att jag skulle åka tillbaka till Sverige och läsa juridik. Och när jag hade bestämt att jag skulle åka tillbaka till Sverige så tänkte jag att det är bättre med ett svenskt namn. Så Tapani, det är Stefan, och Ravelin, det är påhittat. Känner du dig som finne eller som svensk? Ja, jag bor ju mest i Sverige. På somrarna i Finland, semestrar och sånt där. Men ja, jag vet inte. Jag skulle säga att mest kanske som nordisk medborgare eller de nordiska frågorna tycker jag är intressanta. Men i och för sig så kanske jag måste erkänna att med åren så tycker jag att, ska vi säga det finska, dragningen till Finland håller på att bli starkare och starkare. Ihan selvästi. Tapani on mun mielestäni täysin ruotsalainen ja minä olen omasta mielestäni täysin suomalainen. Vad tycker du själv? Ja, jag vet inte riktigt om det var en riktig beskrivning det där, men eftersom jag själv känner att okej, jag är ganska många procent känner jag mig som svensk, men den där procentandelen som finne eller finländare, den kanske håller på att öka. Vaikka mulla tietysti hurjan pitkään oli halu palata ja samaistua lapsuuden ympäristöön ja sen kulttuuriin, niin kyllä nyt mä olen sen totaalisesti hyljännyt kyllä. Mistä syystä? En tiedä, se voi olla hyvin monimutkainen se tausta tämmöiselle. Ja sitä on edeltänyt luultavasti aika monenlaiset tunneprosessit. Että välillä olen tuntunut huomattavaa vihamielisyyttä kaikkea sitä kohtaan, mitä Ruotsi edustaa tai ruotsalaisuus. Minusta tuntuu joskus hyvin lapsellisesti kyllä, että he ovat hylänneet minut. En tiedä. Millä tavalla? No, minä olen seurannut tai tiedän jossain määrin, kuvittelen tietäväni, mitä on olla suomalainen Ruotsissa nyt. Suomalainen siirtolainen. Ja minä samaistun hyvin, hyvin paljolti heihin. Tunnetko nostalgiaa Ruotsin suhteen? Kyllä, siihen kylään ja siihen lapsuuden ympäristöön ilman muuta. Siellä on mun kotipaikka aina. Tuskin mulla muuta on sen jälkeen ollut. Ruotsissa on nykyisin kovin helppo olla suomalainen. Ei tarvitse niin kuin valita identiteettinsä välillä, niin kuin kenties on aikaisemmin tarvinnut tehdä. Suomi on lähellä. Kun ikävä tulee, tulen kotiin käymään ja sitten taas takaisin tänne toiseen kotimaahan. Onko sinulla kenties kaksoisidentiteetti? Luultavasti jonkinlainen kaksoisidentiteetti. En tiedä, miten se koostuu, mutta itse koen, että siinä on erittäin suuri osa suomalaisuutta ja suomalaista osaa. Siis en minä tiedä, minkälainen oli tarkoitus minusta tulla, mutta kyllä minusta, siis minä olen tyytyväinen omaan elämääni, että nämä kaikki on ollut tarpeen minulle. Nämä eri vaiheet, siis se muuttamiset sinne ja
takaisin tuloa. Tietysti ne olisi voinut olla helpommat. Se on hirveän vaikea yleensä selittää. Että... Siis minä olen hirveän seurallinen ihminen. Mutta sitten se tulee se määrätty toppi. Se on varmasti näistä luopumisista, mitä me siis on pienenä joutunut käymään. Niin tulee sellainen varauksellinen olo, että ei laske lähelleen ketään. Siitä tulee semmoinen. Sitä pelkäin jää, että jos joutuu. En minä osaa selittää sitä. Voisi sanoa, että se vaikuttaa sillä tavalla, että katselee asioita paljon realistisemmin kuin jos ei olisi tätä kokenut. Man har nog blivit väldigt känslig. Och man har ju, tror jag, gjort väldigt många misstag genom att leta och söka efter tryggheten. Och då har man ju kommit underfund med det att det är bäst att söka den hos sig själv än att söka den hos andra. På sätt och vis blir man tuffare. Man slår sig fram på ett annat sätt. För det första måste man ju visa att man kan någonting mer än de andra. Man var ju tvungen, åtminstone som liten, och det är man väl fortfarande, tvungen att visa sig värdig att få bo här i Sverige. Bli accepterad. Och ja, visa tacksamhet också. Att man har blivit mottagen här. Siis mulla ei ole minkälaista käsitystä itselleni siitä, miten se on vaikuttanut, mutta jos nyt olettaisi jotakin, niin kenties se voisi olla tämmöistä niin kuin liikkumaväljyyttä ja helppoutta liikkua maasta toiseen, kenties kielestä toiseen, jonkinlaista kiinnostusta uusia tilanteita kohtaan. Minulla ei ole tarvetta juurtua niin kuin johonkin, kokea turvallisuutta tietyssä paikassa, niin kuin kenties ihmisille, jotka aina asuneet yhdessä ja samassa paikassa. Onko se sitten hyvä asia tai huono asia, sitä en tiedä, mutta itse olen koittanut niin vakuuttaa, että se on pelkästään myönteinen kokemus. Det är klart, det har ju följt mig hela livet, så det är ingenting som man kan koppla bort, utan man blir väl påmind på olika sätt. Och folk jag träffar blir väl lite förvånade. Jag har ett finskt namn och så talar jag skånska, och de undrar ju, och då får jag berätta varför. Och då får de ju veta att jag är krigsbarn. Så att det tycker jag inte jag har velat dölja på något vis, utan och folk har varit mycket intresserade här i Sverige, det måste jag säga. Jag har ju även fått vid en del tillfällen hålla små föredrag och berätta om mina krigsbarnsminnen, och jag är förvånad att svenskarna i allmänhet har stort intresse för Finland. Kanske mest människor i min egen ålder och de som är lite äldre. Hurdana attityder har du träffat på? Bara positiva. Men det finns en mycket vanlig, ska vi säga, en kommentar när jag berättar att jag är krigsbarn. Att man frågar först hur många vi var. Jag berättar då att vi var borta mot 70 000. Och en vanlig kommentar är då att ja visst, ni var många. Och det har ju inte gått så bra för er. Man har väl kanske fått en känsla av att man ofta kanske anser att vi är lite samhällets olycksbarn. Och det är klart, det har jag väl blivit ledsen för. Men det kanske ni kan hjälpa till att ändra på med de här programmen.